siihen aikaan ne oli niin tavattoman huonoja, että aina rikki, niin sitten myös siskomiehen pajalla tehtiin tuossa ajan, että pitäisi olla semmoinen kone, että se kestäisi edes yhden talven. Ja niin me tehtiin sitten pyöräkuormoja osista ensimmäinen kone, ja se oli 69 vuonna valmis, ja se oli vuoden ajan, niin 70 vuonna soittivat tehaspuusta, että tehdään muillekin, että se on eniten ajanut ja vähiten remontti. Sitten se ensimmäisen koneen teko kesti 9 kuukautta normaali synnytys, ja sitten kun se ajettiin tehtaasta, minä vielä sain ajoa ulos, niin ykkösen panin päälle, niin se ei mennyt kuin taaksepäin. Niin siinä oltiin vähän totisena, mutta kyllä siitäkin selvittiin. Vuonna tuli varsin mittava laajennus siihen aikaan. Ja sitten me varsinainen läpimurto tehtiin 83 vuonna, kun ne aina moitti, että raskaat metsäkoneet särkyvät metään, niin me tehtiin sitten koko eturunko alumiinista. Ja silloin me ruvettiin nimeen Suomeen ja ostajia ja kasvettiin. 86 vuonna tehtiin ensimmäinen kooraharvesteri ja seuraavana vuonna harvesterin osturi ja sitten tuli mittalaite ja sitten se meni hyvin ja kauppa kävi ja sitten oli näitä innokkaita ostajia, joilla on rahoja ja pankit varsinkin, niin 88 vuoden lopussa joulukuun 16. päivänä möin sen sitten Interpolaattorille. Luvullahan sitten oli heti alku kovat kasvuvuodet ja otti tuli 93 vuonna ja sitten rupesi kyselyjä tulemaan ulkomailtakin. Ja 94 perustettiin ensimmäinen tytäryhtiö Ruotsiin ja sitten mentiin 95 vuonna pörssiin ja sitten perustettiin tytäryhtiöt UK:hon ja Ranskaan ja USA:han. Pörssistä mitään saatiin ne rahat enemmän siihen kansainvälistymiseen ja sitä nyt on kasvettu ja 23 eri maahan nyt toimitetaan koneita 8 eri kielellä ja sitten vielä kaikki ponsseet tänäkin päivänä tehdään vieremmällä samoissa maisemissa kuin silloin 34 vuotta. Vuonna tuli se varsinainen tuossa semmoinen läpilyönti, niin tuli näitä kaikkia uudet mallit ja missä onnistui muotoilu ja Mersun moottorit tuli niin ja aina on tehasta laajenneltu ja 1,5 hehtaaria nyt tätä tehaspinta-alla ja yli 600 ihmistä töissä ja viime vuonna oltiin Suomessa markkinajohtajia. Se on kyllä millainen saavutus. Tulevaisuus näyttää nyt varsin hyvältä. Hyviä ihmisiä töissä ja henki on täällä. Ei kun muualimella.